lähtee samaan aikaan lennolle. Mitä? Laukkujen kanssa ja viedään ne nyt tonne hotelliin ja sitten toivon mukaan saadaan se huone heti, mutta jos me ei saada, niin sitten mennään lounaalle ja sen jälkeen mennään sitten jäämään noi kamatkin. Jes, löydettiin meidän hotellihuone. Otettiin nopea pieni välifreesaantuminen ja joo, mennään käymään Normalissa. Siis joo, mulla itse asiassa puuttuu nyt kasvojenpesuaine ja sitten dödö. Mutta nytten eka mennään syömään sushi ja vetää hyvät kahvit. No niin, hei! Ja nytten me ollaan vedetty kahvit ja nytten meidän päivän agenda on, että me mennään Uniqloon ja Zaraan ja vähän shoppailee ja tonne keskustaan pyörii ja sitten mennään drinksuille. Ihana auringonpaiste. Mun pakko sanoa, että mä löysin niin kivan vaatekaupan. Se on toi Envy. Ja siis ihan superkiva. Täytyy tulla sinne uudestaan. Mä testasin äsken siellä yhtä sellaista takkia ja siellä oli kivoja paitoja. Niin joo, tosi söpöjä. Nyt mennään Viinille. Koitetaan etsiä paikka. Ai että. No me tultiin Viinille, niin kuin näkyy. Siis ihanaan auringonpaisteeseen. Ei vitsi. Ei tuolla muuten kiva takki tuolla ja tuo sopisi sun hyvin. Näiksä? Elikkä me kerettiin käymään Normalissa. Me käytiin muuallakin, mutta ei tullut vielä ostettua. Mä katsoin nyt sitä takkia ja se oli tosi kiva. Siis ihan sairaan kiva. Mietitään sitä vielä. Huomenna ostaa. Post est. Elikkä Meikki vibeseja, koska mulla unohtui nyt dödöä ja heräteostos. Aika kiva tää. Klik klik. Siis mulla on mennyt rikki nää kaikki mun aikaisemmat, niin tää on hyvä. Noniin. Siitä jatketaan viihtelyä. Koko päivä ollaan nyt kävellyt 12 000 askelta, siis mä oon ihan poikki. Mut tultiin Jacker burgereille vielä loppuillasta. Ja joo, mä otin cheeseburgerin ja sitten tämmösen raspberry drinksunin. So far eka päivä Köpiksessä ainakin mä oon tykännyt tosi paljon. Mä oon kyllä ihastunut tähän kaupunkiin. Nyt tulee eka ranskalaisten testi. Taste-test. Maista. En oikein tykkää. Se on joku sakuinen maku. No ihan ok, mutta ei oo niin hyvä, mitä mä ajattelin. Perus pistää ketsuppia, se toimii aina. Okei, maistaan burgeri, Jacker burgeri. Pais vähän jotain. Mä dippaan sitä tähän. Joo. Tää on meidän hotelli. Siis hyövytään täällä, aamupalalle. Oi sori. Aamun asu on tämmönen vähän sporttisempi. Ja Aikenai-villin pökät ja sitten tämmönen kietartoppi. Sitten mun pitää mennä tuon respaan kysyä, että jos niillä olisi saksia, että sais tän auki. Ennen kuin päästään nyt päivänä lentoihin, niin me vaihdetaan itse asiassa huonetta. Koska oli vähän ongelmia siellä vanhassa huoneessa. Mä rupesin miettimään, että se kassatyyppi varmaan miettii, että onko meidän päässä ongelmia. Mutta siis niinku, ensinnäkin, niin siis sieltä ei tullut lämmintä vettä. No se nyt oli ihan semmonen, että molemmat huomasivat sen. Mutta sitten toinen juttu oli se, että siellä kuului yöllä semmonen niinku, ihan niinku jostain lampusta kuuluu semmonen surina. Sitten me saatiin nyt huone vaihdettua ja vaihdettua asu. Ja nyt me ollaan menossa sinne linnaan. Joo, mennään sinne linnaan ja sit siihen ympärille siihen puistoon kävelee. Ja täällä on taas tänne ihana kevätilma.
Tässä on kyllä noi lämpölamput, mut siis aurinko porottaa ihan suoraan tähän. Kaupunkireissulta tultu. Hakemaan tosta respasta viinilasit, kun me käytiin hakemaan pikkupullo viiniä. Tosta viinipullon avaajakin, niin voidaan ottaa sitten lasin lisättyä huoneen. Kivoin ravintola, missä mä oon niinku tähän asti ikinä ollut. Niin toi oli semmonen kuin Donna. Ja... Ai että, olipa ihana dinner. Nyt täytyy katsoa, että kuinka monta askelta meillä on tullut tänään. Ne on tullut varmaan ihan sikana askeliin. Joo, mut oli ihana dinner. Nyt oot vaan. Vikapäivä. Mä oon jo pakannut kaikki ja me käytiin aamupalalla ja mä oon täällä jo vaatteet päällä valmiina lähtöön. Me jätettäis noin laukut tohon respaan ja sit mennään vielä kiertelemään, mennään vähän shoppailemaan ja näin. On ollut kiva Kööpenhamina viikonloppu kyllä ja ravintoloita. Noin museot oli tosi kivoja, missä me oltiin. Joo, mutta nyt sitten meillä alkaa kohta kotiin paluu. Meillä on tämmönen pieni kone. Tässä on 2 ja sitten on 2. Näin. Köpiksen reissu alkaa olla ohi. Ja let's go kotiin. Älä naura. Joo, mutta oli kiva reissu.